Moikka! Mä oon kuraattori Suvi Sillanpää. Työskentelen lasten ja nuorten kanssa koulukuraattorina tosiaan. Ja tänään mun olisi vähän tarkoitus jutella teidän kanssa puhelimen hankinnasta, joka tulee monissa kodeissa tässä eskarivuonna ajankohtaiseksi koulun alun kynnyksellä viimeistään. Ja ehkä ihan ekana haluan sanoa, että tosi moni vanhempi kokee jotenkin olevansa yksin tämän asian kanssa ja perheissä pähkäillään, että miten nyt kuuluisi tehdä. Ja asiantuntijoilta tulee monenlaista ohjetta ja eri suunnista ja ei olla helpon asian äärellä, mutta ja toivotaisiin ehkä selkeitä ohjeistuksia ja vaikka niitä ei ole saatavilla, niin kannustaisin, että vanhemmat juttelee toistensa kanssa, että käytetään sitä vanhempien omaa asiantuntijuutta ja semmoista, voitaisiin puhua siitä kuuluisasta maalaisjärjestä, että mitä itse ajattelee, että itsekin huomaa, miten jumittaa sen puhelimen kanssa ehkä aika helposti ja kuinka paljon se saattaa vaikuttaa eri asioihin ja miksei sitä enemmän vielä näiden meidän kehittyvien lasten elämään. Ja halusinkin jotenkin nostaa esille sitä, että miten me pidettäisiin huolta meidän lastemme aivoterveydestä. Vaikka ei ole tosiaan niitä yksioikoisia ohjeita antaa, niin kuitenkin sellainen tärkein asia on sellainen, että pidetään se keskusteluyhteys sen oman lapsen kanssa. Yritetään siihen panostaa. Monet lapset sanotaan ihan ekaluokkalaisesta lähtien mullekin saattaa kuraattoritapaamisella kertoa, että kyllä se puhelin vähän, siitä on vaikea irrottautua ja sitä ajattelee aika paljon, että koska pääsee ehkä katselemaan videoita tai pelailemaan pelejä ja sitä ei ehkä uskalleta sanoa vanhemmalle, jottei sitä puhelinaikaa sitten taas lähdetä rajoittamaan. Ja siksi meidän onkin tärkeää myös niistä positiivisista asioista, mitkä siihen liittyy, siihen digilaitteisiin ja ylipäätään median käyttöön, että puhutaan myös semmoisista myönteisistä jutuista ja ollaan kiinnostuneita siitä, niin sitten on helpompi myös jutella ehkä niistä haasteista, minkä eteen me sen aiheen äärellä vähän kaikissa kodeissa tänä päivänä meinataan joutua. Ja sitten se madaltaa tosiaan sitä lapsen kynnystä kertoa silloin, jos kaikki ei ole ihan hyvin. Eli meidän lapset harjoittelee vielä sosiaalisia taitoja ja tänä päivänä se digiympäristö onkin semmoisena tärkeänä osana sitä sosiaalista ympäristöä. Ja me voidaan kuitenkin me aikuiset vaikuttaa siihen, että minkä ikäisenä ja millä tavalla ne lapset siihen osaksi sitten sujahtaa. Ja meidän aikuisten malli tietenkin vaikuttaa hyvin paljon, jos katsoo keskusteluja, mitä aikuiset somessa laittaa, niin sitä ei ihan suodatusta ole ehkä samalla tavalla ja sitten on helpompi ehkä unohtaa niitä sosiaalisia sääntöjä ja taitoja siellä. Sitten mietin itse tässä usein semmoista asteittaista harjoittelua, että se on aika iso askel tänä päivänä, että jos hypätään muutenkin sinne koulumaailmaan, se meidän pieni eskarilainen yhtäkkiä on siellä reppuselässä ja sitten sille avautuu vielä se valtava digimaailma, mitä meidän aikuisten on vähän mahdotonkin sit täysin rajata siinä vaiheessa, kun sen laitteen saa käteen. Ja sen takia sit monet vanhemmat esimerkiksi miettiikin, että onko se älykello vai onko se puhelin. Ja tähänkään ei valitettavasti ole mitään yksioikoista vastausta. Molemmissa on puolensa, mutta älykello on toki rajatumpi vaihtoehto, mille ei ihan kaikkiin peleihin ja sovelluksiin pääse. Että jos vaan opettelee sit käyttämään muun muassa älä häiritse tilaa ja muita toimintoja, millä sitten esimerkiksi koulupäivän aikana ei pääse sit piippailemaan se puhelin. Joo. Ja tähän tosiaan niin kuin sanoin, että me sinne sujahdetaan sinne digiympäristöön ja se on niin paljon rajattomampaa siellä oleminen, niin silloin meidän on tärkeää miettiä, että miten mä valvon sitä oman lapsen älylaitteiden käyttöä
Ja siihen on onneksi olemassa erilaisia sovelluksia ja appeja. Nyt yhden mainittakoon ainakin Family Link, missä sitten saa ihan sen päivän aikanakin nähtyä muun muassa, missä lapsi menee ja rajattua ruutuaikaa ja sitten toisaalta annettua lisää, jos on joku tärkeä tilanne, missä vaikka tarvii WhatsAppilla vielä kaverin kanssa sopia treeneihin lähdöstä tai jostain muusta arkisesta jutusta. Ja sitten MLL:n sivuilta löytyy hyviä ohjeita. Ja se lapsi on hyvä opettaa ihan alusta asti siihen. Se on vaikeampi sitten ehkä myöhemmin, että nyt rupeankin katsoa sun puhelinta. Että ihan alusta asti opetetaan siihen, että se aikuinen valvoo ja rajaa sitä puhelimen käyttöä sekä niin, että se ottaa sen mahdollisesti omaan huomaansa, jos lapsella on hankala sitä itse rajata sen käyttämistä ja sitten toisaalta myös katsoo niitä sisältöjä, mitä lapsi sieltä puhelimelta katsoo ja toisaalta minkälaisia viestejä ehkä itse lähettää ja minkälaisia viestejä vastaanottaa. Sen ehkä huomaa, että tässä digitalisoitumisen myötä niin se liittyy paljon niin kuin koulualoittaminen ja jännittäminen ja ehkä se yksin kulkeminen ja muu, niin sit lähdetään siinäkin ehkä turvautumaan aika paljon siihen puhelimeen tänä päivänä, niin niitä voi harjoitella kuitenkin muillakin keinoin, että menee yhdessä sitä koulumatkaa ja sopii kavereiden kanssa etukäteen vähän kulkemisia ja keskustelee niistä jännittävistä asioista ja ehkä jos saa mahdollisesti vaikka omia työaikoja vähän alkuun järjestetty ja muuta, että ei myöskään me aikuiset sit turvauduttaisi niin herkästi siihen vaihtoehtoon, että jos me ollaan siinä puhelimella, niin sit lapsi oppii, että siellä on jotain hirveän tärkeää ja se on nyt se tärkein yhteyden kanava. Et monesti lapset kertoo, että kyllä he tykkää tehdä muita asioita ja aina jos kaverit pyytää, niin kyllä he mielellään lähtee, mutta moni ei ehkä lähde, niin siksi me voidaan lähteä yhdessä muokkaamaan niitä perheiden kulttuureja ja keskustelee, tai minkälaiset säännöt teillä on, että saako teillä ihan oikeasti pelata näin pieniä, näin pitkiä aikoja ja näitä pelejä, vaikka on jo ikähaarukat niissä tai ikärajat jo ihan paljon isommille. Ja sitten toisaalta myös just, että ollaan kiinnostuneita siitä lapsen koulupäivästä ja koulutehtävistä ja otetaan siihen sellaisia rutiineja, mitkä sitten ehkä vie sitä mieltä pois niistä laitteista. Ja sitten ehkä halusin nostaa itse, kun on tätä asiaa kanssa, tämän asian äärellä pähkäillyt tosi paljon, että sekä lapset että opettajat että vanhemmat ja muut niin kuin yhteistyötoimijat, että ollaan kaikki tämän asian äärellä, niin myös muualta maailmalta esimerkkejä. Nyt viime aikoina on muun muassa ollut Ranskasta paljon uutisoinnissa sitä, että lähdettäisiin ihan oikeasti rajaamaan ja enemmän sitä älylaitteiden käyttöä pienillä lapsilla ja vielä teineillä. Ja olin toki iloinen tästä uutisesta, mutta kuten tiedetään, että hyvin hitaasti lainsäädännöt ja muut muuttuu, joten olen siitä ilahtunut, että monet koulut ja vanhempainyhdistykset on lähtenyt edistämään muun muassa tällaista kännykätöntä koulua ja sen tyyppisiä kulttuureja. Ja me aikuiset ja vanhemmat voidaan olla luomassa niitä kulttuureita ja kannustaa ja rohkaisen sellaiseen kyllä toimintaan. Sitten vielä hiukan voisin mainita noista netin haitallisista sisällöistä. Ja me ei oikein me aikuiset ihan tiedetäkään, mitä kaikkea sieltä tulee vastaan niille lapsille ja kuinka paljon nämä metajätit, niin kun toivottaisiin heiltä enemmän vastuuta ja muuta, ja valitettavasti se jää meille ja kodeille ja vanhemmille hyvin paljon, mutta siitäkin erityisesti sen takia meidän täytyy olla tietoisia niistä asioista, mitä siellä tulee esille, ja siihen oli tosiaan, niin kuin mainitsin aikaisemmin, että ollaan kiinnostuneita siitä, mitä lapsi siellä tekee, ja katsotaan ja valvotaan, ja sitten toisaalta myös lapsi uskaltaa helpommin kertoa, jos sieltä vaikka tulee vastaan jotain epäilyttävää. Mainitsen muun muassa sen, että seksuaaliväkivaltarikoksen uhreiksi joutuu lapsista ja nuorista jopa 1/5 tänä päivänä, ja se luku on ihan valtava. Ja iso osa siitä liittyy tähän digimaailmaan.
Ja moni lapsi ei edes tiedä tulleensa rikoksen uhriksi ja joskus myöskään tekijä ei tiedä tehneensä rikosta. Joten sen takia tätä on tärkeää pitää jotenkin esillä tätä aihetta ja se, että ehkä on ajateltu joskus, että tällaisissa seksuaalirikoksen tekijät on jossain puskissa vaanivia, pakettiautoilla kulkevia vanhoja miehiä tai muuta, niin tosiasiassa tiedetään, että ne on ihan näissä pelialustoilla ja näissä somekanavissa, missä meidän lapset ja nuoretkin ja siellä koitetaan saada niin sanotusti saalistaa sitten näitä lapsia ja nuoria sitten seksuaalirikoksen uhreiksi ja usein siihen liittyy sitten vielä hyvin nopeasti lapsella syyllisyyttä ja häpeää ja sitten mahdollisesti tämän tekijän toimesta myös sitten uhkailua ja kiristystä, mikä sitten vielä vaikeuttaa sitä, että ne tulee hyvin harvoin perheiden tietoon nämä asiat. Tosiaan kun näissä sekä peleissä että sovelluksissa ja muissa on monenlaisia toimintoja, joista me aikuiset ei edes ehkä olla ihan tietoisia, niin muun muassa ihan WhatsAppissa on monenlaisia asetuksia, mitkä kannattaa katsoa kuntoon sitten, jos lapselle sellaista päättää lähteä asentamaan, että mihin ryhmiin häntä voi liittää ja toisaalta mitä sisältöä lapsi voi lähteä siellä ehkä jakamaan ja toisaalta minkälaisia, vaikka siellä on myös näitä WhatsApp-kanavia, niin sielläkin voi seuraajia erilaisia tulla ja toisaalta voi lähteä lapsi seuraamaan erilaisia kanavia. Niin nämä on semmoisia tärkeitä, että meidän pitää olla vähän koko ajan tarkkana ja hereillä näissä teemoissa. Ja sitten vielä näistä lasten ja nuorten yleisesti käyttämistä sovelluksista, kuten esimerkiksi YouTube ja TikTok, niin niissä on hyvin vaikea lähteä suodattaa, käytännössä mahdotonta lähteä suodattaa sisältöjä ja lapset saa silmiinsä kyllä hyvin hurjia videoita ja muun muassa sodan alkaessa tai erilaisissa yhteenotoissa ja muissa, niin lapset tietää paljon enemmän jo kuin muun muassa mistään uutisista tai muista löytää. Ja sitten taas lapset ei välttämättä niistäkään kerro ne nähneensä, koska tietää ehkä, että tämä ei ollut soveliasta heidän nähdä. Ja YouTube Kids on semmoinen, mitä nyt ei tietenkään, niin kuin sanoin aiemmin, niin ihan täysin vaaratonta alustaa ja täysin ongelmatonta on ehkä vaikea löytää, mutta se on kuitenkin sellainen turvallisin vaihtoehto, mitä lähtisin ehkä tässä kohtaa tarjoamaan. Ja sitten se myös, että katsokaa yhdessä niitä, että jos lapsi lähtee tutustumaan näihin erilaisiin että moni sanoo, että no en mä ole Snapissa tai en mä ole Instagramissa tai en mä ole TikTokissa, mutta mun lapsi on. Niin ennemmin sitten niin, että kun lähdette niitä sisältöjä katsoa, niin sitten olette niistä itsekin tietoisia, minkälaista sisältöä sieltä tulee ja sitten on myös helpompi niistä keskustella lapsen kanssa, että se mitä usein pohdin, kun lapset ja perheet pohtii näitä asioita, niin halutaan kuulua joukkoon, halutaan olla osa yhteisöä ja jos ei vaikka koskaan saa pelata jotain peliä, mitä muut pelaa tai tiedä yhtään, mistä alustasta puhutaan, niin en halua mitenkään vähätellä sitä asiaa. Että se on myös hyvin tärkeä asia, minkä äärellä ollaan ja siksi korostankin näitä aikuisten tekemiä yhteisiä sääntöjä muun muassa eskariryhmissä tai luokissa sitten sinne ekaluokan lähdettäessä, niin silloin varmistetaan myös sitä, että kukaan ei putoisi joukosta, mutta sitten toisaalta myös vähän semmoista koko kylä kasvattaa ajattelua otettaisiin siihen mukaan näiden teemojen äärelle. Ja tosiaan niin kuin aiemmin mainitsin tuosta, että lasten ei ole ihan helppo tulla kertoa asioista ja varsinkin ehkä rangaistusten pelossa tai pelkää, että nyt mun ruutuaikaa rajoitetaan tai mahdollisesti laitteet jopa otetaan pois tai sovelluksia tai muuta. Se on tietenkin toinen asia, että se saattaa tulla kyseeseen, mutta ne on ehkä sitten, missä korostuu semmoiset tärkeät rutiinit muutenkin ja se, että keskustellaan yhdessä lapsen kanssa sit niistä digiaika- ja ruutuaikasäännöistä ja muista, mutta sitten semmoisessa kohtaa, kun lapsi tulee kertoa itselleen vaikean asian, muun muassa siitä, että hänen on vaikka vaikea irrottautua siitä laitteesta tai hän uskaltaa kertoa, että hän on kohdannut jotain
epäasiallista sisältöä tai jopa joutunut rikoksen uhriksi, niin silloin meidän on hyvin tärkeää kiittää ja kannustaa siitä, että kerroit ja lähteä tukemaan sitä lasta ja sitten ehkä sellaisten rajoitusten ja muiden aika on sitten toisessa kohtaa. Et sellaiseen toimintaan kannustan ja se yleensä johtaa sitten parhaaseen lopputulokseen sitten sen lapsen turvallisuuden ja semmoisen järkevän somen ja digilaitteiden käytön kanssa.